Onko Forssa täynnä noita? Venäläistä reissua. Ja Tampere, ja Turku, Tallinna, Oslo, Norja. Eli jos löytyy, Oslo, niin Norja, molemmat. Joo, Malta piti sanoa. Mut kaikki. Näitä on joka puolella. Vaikka myrsky tuojutaan, ja päälle nousee paljon. Sä voit huutaa nimet, kerrot kaikil kuka on. Ei toi mitään haipii, sä vaan kerjät huomioon. Mä en tarvi sitä, mä et pyri sosioon. Sä voit huutaa netis, mä teen duuni onnelloon. Yeah, yeah, mä teen... Itseasiassa Jere ilmoitti meille, että meillä on gigi täällä. Ja ilmoitti, että 3 biisiä pitäis vetää. Niin sit tos pari viikkoa sitten me ruvettiin miettiä, että meillä on vasta 2 biisiä. Kyli jalostee ja maat jalostee, ilo kalostee, kato sut alas vene. Liikö ei niinku bebe, mut ei kipäs mennä. Niin mä söin suuri kevet eteen, ja mihin sun kiertää. Hodare täynnä meikä turva, ja broidit aina rullaa mukaan. Paljon etteivät naapurit suutu, eihän mieno halua häiritä ketään enää. Onko se ollut pääntöä siitä, että ei noudattanut taloyhtiön säästöä? Sorry, mutta nyt on kutsu, mitä hän on monen opinatioon. Suomi maa ei halunnut olla vaivas, mut nyt mulla on keukko minä paidas. Mistään jengi voi niin kuin ne on haivaas, ja sanoo, että ne vaan läheisyyttä kaipas. Mutta hei, kuulemma oli maailman paras päivä ikinä. No.